Terkkuja täältä kotipihalta. Juu. Poika tuossa höpöttää jotakin. Juu, me ollaan tästä just lähdössä Varsinais-Suomeen. Tommonen reilu 4 tuntia matkaa meidän asuntovaunulle. Meillä tosiaan alkaa huomenna se isäntävuoro. Niin me lähdetään jo tänään sitten valmiiksi sinne, että saa sitten kaikki paikoilleensa ennen kuin tarvitsee ruveta töihin. Ja ensin keinutaan taas täällä. Tuolla poika menee. No niin, nyt on matkasta selvitty. Kesti vissiin jotakin, no se 4 tuntia. Meillä menimme 2 maissa, tai vähän reilukin itse asiassa, koska me oltiin vasta 6:30. 4,5 tuntia meni matkaan. Nyt ollaan täällä vaunukylässä. Jee, ja mä sain jotain tavaroita ja laitettua paikoilleensakin. Mutta nyt täytyy ottaa, että tuo jääkaappi viilentyy, niin saadaan sitten laittaa ruuat jääkaappiin. Ja huomenna se työpäivä, niin tänään saadaan nyt olla sitten lomalla ja pian alkaakin toi naisten saunavuoro. Ja mä ajattelin, että mä käyn saunassa ja menen uimaan ja tää ilta ollaan rennosti ja huomenna alkaa sitten työt. Mutta mä esittelen teille nyt pikkaista meidän vaunua. Että mä tosiaan remppasin tätä, että mä oon ite maalannut tän ja sit noi verhot mä oon ite ommellut ja mitähän muuta. Tässä on vielä jotain vähän kesken tässä vaunussa, että ei ole ihan täysin valmis vielä. Ja lattian mä oon ite tehnyt, mutta meillä ei tullut imuri mukaan, että aika likainen tää lattia, mutta pieni kierros teille. Elikkä täällä meillä on yleensä keittiö, mutta nyt kun me nyt ollaan kaveri mukana, niin sitten tää on nyt makuuhuone. Sitten täällä on tyttö ja sen kaveri nukkuu tässä. Täältä saa sitten yläperinkin, mutta se ei ole nyt ollut käytössä. Eli Lika nukkuu tossa ja sitä saa nuo verhot sitten kiinni. Ja tosiaan tuolla toisessa päädyssä nukutaan sitten me muut. Sitten meillä on tommonen pieni teltta tossa. Se on ihan talviasuttava. Ja meillä on näin lähellä leikkipaikka. Mä näytän teille. Ja rantaan pääsee sitten tuolta. Näkyy toi hiekkatie tuolla. Että tällaista. Ihan kiva. Ihan kiva. Ja täällä olen pulleropallero minä.